Kyllä tulee kylmältä märkäläitä kattoa ja ei ole itku kaukana. -90-luvun kehonrakennuksen Suomen mestarin Marko Supermassa Savolaisen kisavideot ovat alalla edelleen legendaarisessa maineessa. Erityisesti tämä vuoden 1997 Helsingin Grand Prix. Se oli Markon ponnahduslauta ammattilaiskisoihin. Mä itse ymmärrän sen jollain tasolla, niin tässä käytetään silleen, että jos voi, niin kuin, että jos siitä voi saada itselle niin kuin ammatti ja tuolleen. Niin jos sulla niin voi olla miljoonatulot, niin harva ei ota sitä paria pilleriä tai piikkiä. Eli onko se raha siinä keskellä? Kyllä se aika kova houkutus on niin nykyään. Marko Savolainen löysi urheilun taekwondon kautta ja siirtyi pian kehonrakennukseen. Kurinalaiseen nuoruuteen ei kuulunut alkoholia, ei ravintoloissa käyntiä eikä muita harrastuksia kuin sali. Sen sijaan kuvioihin tuli jo varhain steroidien ja hormonien käyttö. Koulussa kun valistetaan huumeita, niin voisi urheilutunnilla valistaa vähän dopingin käytöstäkin. Onko se niin yleistä, että se pitäisi tehdä? Kyllä mä oon nähnyt niin nuorena, että laitetaan. Ja eli minkä ikäisenä? Alle 16-vuotiaana. Se kuulostaa ei sinä aika... tiedä, mitä siinä tehdään ja mitä käytetään, mitä sivuvaikutuksia on. Oliko silloin omia epäilyksiä tai hirvittikö yhtään? No, totta kai se hirvittää aina jotenkin ulkopuolista laittaa itsensä. Mitä siitä on. Mutta ei sitä ajattele koskaan sitä. No, tulokset tietenkin nousi jonkun verran. Mutta... Tulokset nousivat niin lujaa, että Markosta tuli ennen vuosituhannen vaihdetta alansa ilmiö, 140-kiloinen kehonrakennusikoni Supermassa. Kehonrakennuksen harrastamiseen riittää askeettinen elämä ja ruokavalio, mutta ammattilaistasolla steroidit liittyvät lajiin käytännössä aina. Pro-kehonrakennuksella on ikävä maine muun muassa antidoping-toimikunnassa. Sydämen rakenne muuttuu ja saattaa olla seurauksena rytmihäiriöitä, äkkikuolemia. Tietysti kasvainriski on aina lisääntynyt. Hormonaalisia muutoksiahan on lähes jokaisella. Suomen antidoping-toimikunnan mukaan Suomessa on 7 000–8 000 anabolisten steroidien väärinkäyttäjää. Yleisimpiä aineita ovat nandroloni ja metandienoni, joita tulee maahan erityisesti Thaimaasta. Tavallisia ovat myös erilaiset sivuvaikutusten estolääkkeet, kuten antiestrogeenit, joilla estetään esimerkiksi mieskäyttäjien rintojen kasvua. Vaikka steroidien reseptitön myynti Suomessa on laitonta, nettikauppa kukoistaa. Oksimetoloni on sen anabolisen steroidin nimi. Tässä näyttää olevan pientä kuvausta. Ja jos tämä ei sitten kiinnosta, niin täällä on kyllä paljon muita aineita, joita on helppo ottaa. Tuolla esimerkiksi yleinen testosteronivalmiste. Siinä on samat tiedot. Ja ei muuta kuin tilaamaan täältä. Buy now. Avoin kaupankäynti netissä tuottaa päänvaivaa myös Tullille. Useimmat näistä nettisivustojen ylläpitäjistä lupaa nettitilauksen yhteydessä toimitusvarmuuden. Eli jos kuljetus jostain syystä jää Tullin haaviin, niin korvaava toimitus toimitetaan jälkikäteen. Luvatusta toimitusvarmuudesta huolimatta steroidikaupan kuluttajansuoja on heikko. Eihän ne kukaan voi tietää mistään sitä. Eikä tiedä, onko niinku mitä aineita ne pistää. Jos purkissa lukee jotakin, niin se voi olla ihan mitä vaan. Eli vähän arvalla. Ihan arvalla. Nykyään Marko Savolainen painaa noin 90 kiloa ja siitäkin pitäisi vielä pudottaa lähes 10. Kilpaurheilu vetää edelleen, mutta laji on vaihtunut potkunyrkkeilyksi. Reilu vuosi sitten paljastunut munuaisten vajaatoiminta pakotti radikaaliin elämänmuutokseen. Sisäelinoireet voivat usein tulla yllätyksenä. Eikä niitäkään yleensä niitä ei suomaa mitenkään. Esimerkiksi maksa-arvo, kun nousee, ei se niinku sua mitenkään niinku ilmoita ennen kuin se alkaa olla jo tosi huolestuttavassa tilanteessa. Jalat menee suurin piirtein keltaiseksi. Mutta ei sitä ennen tunne, eikä munuaista ei mitenkään, ei ole kipiät eikä mitään. En mäkään olisi ikinä tiennyt, että mulla on munuaisissa vikkaa, jos mä en käynyt myöhemmällä ajokortti, niin kävin lääkärin tarkastuksessa. Ja verenpaineet oli, yläpaineet varmaan 200 tai jotakin.
Iltapäivällä salitreenin jälkeen vanhemmat vievät Markon Oulun yliopistolliseen keskussairaalaan. 1 3 viikoittaisesta dialyysihoidosta on alkamassa. Marko on sairaalassa tuttu ja pidetty potilas. Mä kauheasti mietin, että saako tehdä tänään valmiiksi vähän se ensin. Marko tekee hoitotoimenpiteet jo kuukausien rutiinilla itse, asentaa neulat käsivarteensa ja käynnistää dialyysin. Hoitoja tarvitaan, kunnes Marko saa siirrännäismunuaisen. Se oli aika järkytys silloin ekalla kerralla, kun kävin Markoa kattoon dialyysissä ja näin ne neulat ja tämmöiset. Ja mä tuli ihan itku siinä, mutta Marko itse on niin positiivinen ja se sen suhtautuminen on semmoinen, että se yleensäkin on semmoinen hirveän optimistinen elämän suhteen sillä lailla, että ei se voi olla niinku tarttumatta. Munuaiset voivat pettää myös perinnöllisistä syistä. Siksi on vaikea sanoa, millainen rooli kehonrakennuksella on ollut sairauden puhkeamisessa. Sen on arveltu silti ainakin nopeuttaneen sairauden etenemistä. Tuleeko sinulla ikinä semmoisia jossittelun kausia? Mä just mietin, mä arvostin kysyä mä mietin sitä tuossa yksi päivä, että jos tarkoittaa, onko mä katunut, niin en osaa oikein katuakaan. Aina mikä mua harmittaa on se, että mä en saavuttanut edelleenkään sitä, mitä mä halusin. Että mikään muutossa ei harmita. Kaikesta huolimatta Marko on sairastumisensa jälkeen päättänyt toimia varoittavana esimerkkinä nuoremmille. Mun tunnetaan sillä aika laajasti, niin jospa se niin saisi jotkut ajattelemaan kuitenkin. Että voi niin huipullakin ja kovimmillekin voi käydä huonosti.